Stallone. Stihtai. Morjesta pöytään. Ja taas kerran tuhannet kiitokset teille ihan oikeasti, jotka päätitte antaa palautetta meikäläiselle. On todella hienoa nähdä, että Sylvester Stallone herättää teissä niin paljon mielenkiintoa, että te jaksatte kommentoida. Ootte ihan oikeasti tosi upeita ja muistakaa laittaa palautetta vaan lisää. Jos on jotain kysyttävääkin, niin aina vaan sinne vaan alle, niin kyllä me vastaillaan. Niin, ja muistakaa sitten myöskin tilata Videospace-kanavaa sitten YouTubesta ja myöskin Facebookissa. Siellä me niinku pääsääntöisesti toimitaan, joten ottakaa kanavat haltuun. Mutta ei mitään, me jatketaan tätä juttua. Me ollaan aika lailla loppusuoralla, pari jaksoa enää jäljellä, joten seuraava leffa on sitten vuodelta 2012 ja Bullet to the Head. Kyseisen leffan hän ohjasi mies nimeltä Walter Hill. Hän on mun yksi lempiohjaajia ja hänen tämän suosittelen sellaista elokuvaa kuin 48 tuntia. Todella loistava klassikko kyseessä, joten katsokaa se. Yes. Käydään sitten pieni pikaisesti juoni läpi. Elokuvan tapahtumat sijoittuu New Orleansiin ja hypätäänkin aika pian kahden palkkamurhaajan kelkkaan. James Bonomo, jota esittää siis Sylvester Stallone, ja John Seda esittää Louis Blanchardia. He ovat sitten palkkamurhaajia, ja erään tehtävän aikana sitten tämä John Sedan esittämä Louis Blanchardi kuolee. Ja samalla kaupunkiin saapuu kyttä nimeltä Taylor Kwon. Hän on semmoinen aasialaistaustainen näin ja hän saapuu sinne ja hänen pari on kuollut kans vähän samantyylisessä murhassa, mitä kuoli tää palkkamurhaaja. Erilaisten sattumien kautta sitten tää syltyn esittämä James Bonomo ja sitten tää Taylor Kwon lyö sitten hyntyt yhteen ja aletaan selvittämään tätä vyyhtiä, mitä siellä New Orleansissa on meneillään. Aika pian saadaan selville, että Christian Slaterin esittävä Marcus Baptist on semmoinen kunnon nilkki asianajaja, joka toimii sellaiselle kunnon mulkerorikollisille. He ovat vähän niin kuin sen homman takana. He on palkanne semmoisen äijän kuin Keegan, joka on semmoinen muskelimies, joka hoitaa kaikki mafian tällaiset niin kuin likaset työt. Niin hän on vähän niin kuin niiden murhien takana. Sitä Keegania esittää sitten semmoinen mies kuin Jason Momoa. Hänestä on tullut iso tähti sen jälkeen, kun Game of Thronesista tuli noin iso sarja. Hän oli yksi niistä. Hän oli ensimmäisessä kaudessa oli mukana ja aikamoinen. Antoi myöskin tuolla sarjalla ensimmäisellä kaudella myöskin kasvot. Ja semmoisen kunnon barbaarisen olemuksen. Kuten sanoin, tämä on Walter Hillin ohjaama ja se muuten näkyy. Bluesi raikaa, helvetin hyvä bluesi meinaan. Tässä on todella hienot musiikit. Korostaa tätä elokuvaa, etenkin tätä New Orleansia. Tykkään todella paljon sitä musiikista, että miten musiikkeja on käytetty hyödyksen tässä elokuvassa. Myöskin Walter Hill on sellainen ohjaaja, että hän ei tykkää esimerkiksi liikaa kikkailla toimintakohtauksilla, vaan hän tuo tätä vanhan liiton meininkiä, missä voiman lihakset, adrenaliini pauhaa ja sitten se on pidetty mahdollisimman simppelinä. Esimerkiksi voin sanoa, että lopputappelun kirvestappelu on oikeasti todella pätevä. Tykkäsin ihan sikana ja tuli mieleen oikeasti 80-luvun kunnon vääntöelokuvat. Ja ei voi liikaa mainita, että niitä juttuja tehdään tänä päivänä todella vähän. Ja olen sitä mieltä, että pitäisi tehdä paljon enemmänkin niitä kohtauksia, missä sitten niin kuin vaan pidetty mahdollisimman minimaalisena eikä lähdetty kikkailemaan esimerkiksi vaikka volttien kanssa, mitä meikäläinen vihaa yli kaiken. Sylvester Stallone näyttelee omasta mielestäni tässä hienosti ja on muuten laittanut sitten todella isoon kuntoon itsensä. Ottaa huomioon, että tämä on 2012 tehty, niin sylty on tässä joku
66-vuotias, kun hän on näytellyt tässä ja todella, todella ison kuosin on itsensä laittanut. Siitä pisteet syltyllä ja muutenkin hän näyttelee hyvin. Hän on vähän sellainen ei kerro itsestänsä liikaa. Ja muutenkin tämän Taylor Kwonin ja James Bonomon, eli tämän Sylvester Stallonein. Ja itse asiassa Taylor Kwonin esittää tämä Sun Kang. Ei äkkiseltä tunny mieleen, mitä elokuvia mä voisin häneltä mainita, mutta tuttu naama on kuitenkin kyseessä. Heillä toimii myöskin kemiat omasta mielestäni tosi hienosti. Ja ei tämä niitä parhaita buddy-elokuvia ole, mutta omasta mielestäni kuitenkin viime vuosien, kun ottaa huomioon, että viime vuosina niin kuin ei kauhean hyviä toimintaelokuvia tullut, niin omasta mielestäni tosi piristävä ilmestys oli. Joten kyllä mä voisin antaa arvosanat ehdottomasti tästä. Ja arvosanoja, mä ajattelin, että tähtiä mä lyön tälle 3,5 kappaletta. Helpot sellaiset, harkitsin jopa 4, mutta joku pikku juttu tästä nyt vähän puuttuu, mutta kuten sanoin, tämä 80-luvun toiminnan korostus ja muutenkin se hengen korostus ja musiikkien käyttö etenkin tässä elokuvassa oli todella esimerkillistä. Stallone, tiistai. Ja siirrytään seuraavaan leffaan, joka on vuonna 2013 valmistunut Escape Plan. Ja tämähän on sitten tämä kuuluisa elokuva, missä sitten ensimmäisen kerran ihan virallisesti yhdisteltiin tämä Schwarzenegger ja Sylvester Stallone. Kumpikin oli aikansa niitä kovimpia toimintatähtiä, joten todella hienoa nähdä ne yhdessä. Kyseisen leffan hän ohjasi Mikael Hofström, ruotsalainen ohjaaja, joka on ohjannut sellaisen omasta mielestäni ihan ok kauhuelokuvan nimeltä 1408. Käydään sitten juonen kimppuun. Nämä Sylvester Stallone esittää Ray Breslin nimistä äijää, joka jolla on semmoinen vähän erikoinen lafka. He soluttautuu vankiloihin ja sieltä he sitten karkaa, tai sieltä hän sitten karkaa pois ja näyttääkseen sitten sille vankilajohtajalle ja sitä vankilan pyörittäjille, että miten haavoittavainen heidän vankila on. Sitten samalla he tekee sitten vähän niin kuin eräänlaista bisnestä, sitä myy vähän palveluita ja sun muita. Sitten siihen samaan porukkaan kuuluu tämä Vincent D'Onofrion esittävä Lester Clark. Hän saa sitten tuommoisen todella salaisen tehtävän, mihin sitten Ray Breslin laitetaan kans mukaan. Eli häneltä lähtee vähän niin kuin taju ja sitten hän erää tuommoista todella mysteeristä vankilasta, mikä on lasikoppeja täynnä ja näyttää siltä, että pakeneminen sieltä on aika mahdotonta. Ja huomataankin sitten pian, että häntä ei edes tunneta siellä vankilassa, että hän on ihan täysin toisella nimellä. Esimerkiksi turvakoodit, millä hän yleensä pääsisi noita vankilasta pois, ne ei ole edes käytössä millään tavalla. Sitä vankilaa johtaa semmoinen mies kuin Hobbs ja häntä esittää Jim Caviezel. Jim Caviezel on muuten tuosta Passion of the Christista, eli näyttelee itse Jesseä siinä. Pian sitten alkaakin selviämään, että kyseessä on vähän erikoisempi vankila, joka toimii laivassa. Ja hänen Ray Breslinin pitää vähän niin kuin selvittää, että missä se laiva on. Avuksen hän saa sitten Arnold Schwarzeneggerin esittämän Rottmeierin. Ja siinä sitten aletaan sitä pakoa suunnittelemaan ja huomataan, että eristyssellien kautta se pako on sitten mahdollista. Kyseessä on aika perinteinen leffa sitten kuitenkin. Vankila, tai perinteinen vankilafilmi, sanotaan näin. On tiettyjä tappeluita, jos tarvii jotain palveluita, ja on esimerkiksi Rottmeier on just tämmöinen äijä, mitä siis Arnold Schwarzenegger esittää, että hän hoitaa sitten, mitä sä vaan tarvit, hän niin kuin hoitaa sinne vankilaan ne. Ja sitten on tietenkin löytyy se kovis. Kovis aina löytyy sieltä, ja sitten myöskin nämä eristyssellit, että ne, niin kuin, siinä korostetaan aika paljon, miten perseestä toi eristyssellimeininki on, että sä et oikeasti halua sinne joutua. Elokuva oli ihan täyttä neljän tähden matskua siihen asti, kunnes tuli sitten se loppu. Voin sitten
loppupuoliskosta sanoa, että omasta mielestäni ne tulituskohtaukset ja tuliaseella leikkimiset, mitä siinä sitten tuli, että saatiin aseita käyttöön, niin mun mielestä se ei sovinut siihen. Se pako olisi pitänyt järjestää silleen näin, että se olisi tullut sitten kaikille vankilan johtoon myöten, olisi tullut todella yllätyksen, että ne on vaan karannut sieltä. Että se oli vähän liikaa katsojille selvitettiin asioita. Mutta elokuva oli muuten ihan pätevä ja viihdyin kyseisen leffan parissa. Mun mielestä se oli hienosti kuvattu ja etenkin se vankila oli kyllä todella erikoinen, kun niitä oli tosiaan niitä lasikoppeja täynnä siellä. Ja muutama todella kyrpä vankinvartijakin tässä löytyi, jossa yhtä vankinvartijaa muistaakseni näytteli Vinnie Jones. Ja olihan tässä nyt muitakin tunnettuja kasvoja, kuten mä mainitsin Vincent D'Onofrio, ja samaan tiimiin myöskin kuului räppäri nimeltä 50 Cent. Hän näytteli semmoista Hush-nimistä tyyppiä. Mutta ei siinä, annetaan tähdet ja tähtiä mä lyön tälle 3 kappaletta. Kuitenkin aika perusvankila elokuvasta on kysymys, mutta kuten mä sanoin, 2/3 tästä elokuvasta on oikeasti todella pätevää, jopa 4 tähden materiaalia, mutta siitä se lähtee sitten pikkuhiljaa tippumaan. Ja Stallone, tiistai. Vuonna 2013 valmistui elokuva nimeltä Grytke Match. Suomessa sai myöskin nimekseen Legendat kehässä. Kyseisen leffan hän ohjasi semmoinen mies kuin Peter Seagal, joka sitten on ohjannut aikoinaan sellaisen crazy-komedian kuin Mies jo alastana se 33 1/3, joten mä suosittelen teille sitä häneltä. Sylvester Stallone esittää Henry Razor Sharpia, joka on entinen keskisarjan maailmanmestari nyrkkeilyssä. Ja Robert De Niro esittää Billy the Kid McDonnellia, joka on hänen vähän sellainen arkkivihollinen. He ovat otelleet 2 kertaa, josta kumpikin on voittanut 1 ottelun. Ja 3. ottelua ei ikinä sitten toteutettu. Eränä iltana sitten Henry Razor Sharpin ulko-ovella ilmestyy managerin nimeltä Dante Slade Jr., jota esittää sitten Kevin Hart. Hän tarjoaa Sharpille, joka on vähän niin kuin persaukinen, hänellä ei kauheasti rahaa ole. Hänen tarjoaa silloin sitä sopimusta, että kun tulossa uusi peli, niin tarvitaan siihen grafiikat ja se tarkoittaa silloin sitä, että hänen pitää tulla paikalle, pukea semmoinen vihreä puku päälle ja sitten otetaan hänen oikeat nyrkkeilyliikkeet talteen. No sinne samaan tilaan sitten eksyi sitten tämä Robert De Niron esittävä Billy McDonnell ja siitähän niillä sitten syntyy sitten ihan kunnon mylläkkä siellä. Ja sitten managerit tietenkin kuvaa sen mylläkän ja lyö sen YouTubeen, josta muutamassa minuutissa katsojia löytyykin sitten miljoonia. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että se tarkoittaa myöskin isoja rahoja. Joten siinähän aletaan sitten vääntämään tätä 3. ottelua. Juonin sitten tulee mukaan myös tämän Sharpin entinen tyttöystävä Sally, jota esittää Kim Basinger. Hän yrittää saada tätä Sharpia takaisin, koska hän katuu kaikkea, mitä menneisyydessä tapahtuu. Mennään menneisyydessä tapahtui sellaista, että tämä Sally meni ja paneksi tämän Billy McDonnellin kanssa ja siitä sitten syntyi lapsi. Ja siihen, sen takia vähän niin kuin Kim Basingerin Sallylla ja sitten tällä Sylvester Stallonein Sharpilla on välit niin kuin huonot. Ja siinä sitten aletaankin sitten pikkuhiljaa valmistautua tähän itse otteluun. Kumpikin alkaa reenaamaan omilla tahoillaan omalla porukan kanssa. Ja samalla sitten yritetään saada ihmissuhteita siinä kuntoon. Ensinnäkin täytyy sanoa, että mä arvelin, että tämä on ihan täysin syltynprokkis. Niin ei ole. Tämä on itse asiassa Robert De Niron idea ollut ihan täysin, että ne on joutunut ihan tosissaan Syltyn puhun mukaan tähän elokuvaan ja sillä ne on saatu, että Syltyllä on maksattu ihan oikeasti ihan helvetisti rahaa. Onhan tämä nyt vähän niin kuin absurdia. Ensinnäkin tässä niin kuin, sä katot vähän niin kuin Rockia ja sitten sä katot vähän niin kuin Jake LaMotta elämästä kertovelkoja kuin raivohärkää. Ja niin kuin 2 legendaarisinta ehkä ja ikonisinta nyrkkeilyhahmoa tai nyrkkeilyelokuvaa yhdistetään tässä. Ja antaa vähän niin kuin ja sitten tehdään semmoinen komedia. Että sä voi katsoa tätä elokuvaa silleen, että hetkonen, tää on Rocky ja toi on toi
Jake LaMotta. Se jotenkin liikaa tätä leffaa varjostaa nämä piirteet. Mutta muuten tämä leffa on yllättävän hauska. Siis tämä Robert De Niro heittää niin törkeät läppää koko ajan tässä ja se on oikein kunnon siis mulkku. Mutta tämän leffan tarkoitus on kuitenkin silleen, että sitä mulkkuudesta pitää pikkuhiljaa alkaa kasvaa ulos ja myöskin tämä Sylvester Stallonein, sitten Henry Sharpin, kun hän on vähän sellainen sisäänpäin kääntynyt, hän alkaa sitten myöskin olemaan paljon avoimempia asioiden kanssa. Tämä on semmoinen, että kumpikin alkaa pikkuhiljaa kasvaa tämän elokuvan myöten ihmisenä. Ja sitten se kasvu sitten huipentuu siihen itse otteluun, missä sitten myöskin kumpikin tekee oikeasti reiluja asioita toisilleen. Kyllä mä tätä elokuvaa voin suositella ihan kaikille, etenkin tällaisten niin kuin hyvän tuulisten komedioiden ystävillä. Itse pidin, mun mielestä viihdyin tämän elokuvan parissa, eli ei ollut mitään ongelmia. Muutamassa kerran kohdasta tuli hymähdettyä, mutta kuten sanoin, tätä elokuvaa varjostaa vähän liikaa Rockin varjo ja myöskin kuin Raivohärän varjo. Ja ne asiat painaa vähän liikaa tässä elokuvassa, joten lyödään tähde kehiin ja tähtiä mä lyön tällä elokuvalla 2,5 kappaletta. Olisin voinut antaa 3 tähteä, mutta kuten mä sanoin, jos sulla on Rockin leima vähän niin kuin siinä päällä ja kuin Raivohärän leima, niin ne vähän liikaa painaa tässä elokuvassa. Stallone, tiistai. Kuten mä sanoin, Expendables 2 mä en tuu arvostelemaan tässä Apassaleo asiaohjelmassa, koska se on jo käsitelty Van Dammen viimeisessä jaksossa, missä käsiteltiin muun muassa myös Monaco Forever ja Vidajan. Kattokaa se, eli tästä on jo arvostelu tehty, niin joten katsokaa se jakso, niin saatte sitten sieltä sen arvosanan. Joten me siirrytään sitten seuraavaan leffaan, joka on 2014 valmistunut Expendables 3. Kyseisen leffan hän ohjasi mies nimeltä Patrick Hughes. Hän on ohjannut sellaisen leffan kuin Red Hill. Sitä mä teille suosittelen. Käydään pikaisesti juoni. Eli tämä Barney ja Sylvester Stallonein esittämä Barney Ross kumppaneineen käy pelastamassa semmoisen miehen kuin Doc. Sitä esittää Wesley Snipes. Ja siinä sitten samalla, kun hänet on pelastettu, niin lento jatkuukin ihan suorilta tein Somaliaan, mistä sitten pitää pidättää salainen asekauppias. Ja pian selviää, että se salainen asekauppias onkin Stonebanks-niminen tyyppi, jota esittää Mel Gibson. Ja hän on sitten entinen Expendable, jota niin kuin koko tämä sotilasporukka luuli, että hänet on tapettu, hänet on murhattu ja hän on, että hän on kuollut ja se tulee vähän niin kuin yllätyksenä kaikille. Siinähän sitten aletaan metsästämään tätä Stonebanksia silleen, että Sylvester Stallonein esittämä Barney Ross jättää tämän vanhan porukan. Hän ei halua millään tavalla sotkea tätä vanhaa porukkaa tähän Stonebanksin touhuihin, koska hän pelkää, että sitä porukasta, mitä on tullut, hän on tullut liian henkilökohtaisesti liian hyviä ystäviä. Hän ei halua menettää heistä yhtä ainuttakaan. Ja siinä sitten käy niin, että aletaan sitten etsimään Kelsey Grammerin esittämän Donna Bonaparten kanssa. Aletaan etsimään sitten uutta porukkaa, joka on sitten täynnä näitä nuorempaa sukupolvea. Mitä ihmeellisimmistä kamppailulajeista ja mitä ihmeellisimmistä taidoista tunnettuja tyyppejä. Ja ne kerää semmoisen nuoremman porukan ja lähtee sitten metsästään tätä Stonebanksia. Jossain kohtaa homma menee sen verran vituiksi, että pitää se vanha porukka myöskin sitten ottaa mukaan. Mä teen tässä samoin, mitä mä tein viime viikolla. Eli mä kaivan teille vähän tätä näyttelijälistaa sitten. Kun mä Expendables 1:ssähän oli jo aivan käsittämätön castingi, ja Expendables 2:ssa vielä parani castingi, niin kuunnelkaas tätä. Sylvester Stallone, Jason Statham, Dolph Lundgren, Harrison Ford. Harrison Ford muuten tuli tämän Bruce Willisen tilalle, kun Bruce Willis vähän hinnoitteli itsensä ulos tästä Expendables-sarjasta. Niin Harrison Ford tuli sitten tilalle ja omasta mielestäni Harrison Ford sopi siihen. Arnold Schwarzenegger,
Mel Gibson, Wesley Snipes, Randy Couture, Terry Crews, Kelsey Grammer, eli siis tämä Fraser. Näyttelee muuten hyvin tässä. Mä olin ihan hämillään, että se oli näinkin hauska. Antonio Banderas, Victor Ortiz, joka on ihan oikea nyrkkeilijä. Iso tähti jenkkilässä, etenkin tuossa latinoamerikkalaisissa maissa, tai latinoamerikkalaisissa piireissä. Ronda Rousey, entinen naisten korsisarjan maailmanmestari, todella tunnettu nimi. Jet Li ja Robert Davi. Siinä on teillä tämmöistä niin kuin nimeä. Elokuvassa niin kuin casting on kohdillaan. Ei ole mitään, millään tavalla siitä kiinni. Elokuvan ongelmaksi muodostuu se, että tämä on vähän liian kiltti. Tässä puuttuu varsinaisesti semmoiset ihan oikeasti graafiset kohtaukset. Tässä ei kiroilla mitään. Tässä on liikaa panostettu räjähdyksiin ja liikaa tehty elokuva, mikä sopii vähän liiankin hyvin tähän aikaan. Tässä jotain moottoripyörällä heitellään voltteja ja hypitään ja tehdään näitä ekstreme-juttuja. Ja omasta mielestäni tähän elokuvasarjaan se ei sovi. Kuten mä sanoin, mä vihaan kaiken maailman voltteja sun muita, niin tähän niitä sitten alettiin sitten tempoon mukaan. Ja alkoi jossain kohtaa niin kuin pännimään noi toimintakohtaukset. Ne on jotenkin liikaa tapahtuu kuvaruudulla, niin mä en siitä välitä. Että esimerkiksi vittu tyyliin räjäytetään koko talo ja siinä sitten hypitään neljällä moottoripyörällä niin kuin eri suuntiin, niin oli vähän sillä tavalla, voi vittu. Toinen pettymys oli myöskin Mel Gibson. Vaikka hän näytteli tosi hyvin, mä pidin hänestä niin kuin hahmona tässä näin, mutta esimerkiksi lopputappelu oli täysin turha. Oli liian lyhyt, hänestä ei ollut oikein mihinkään mitään varsinaista vaaraa, koska se Stallone oli taas itseänsä laittanut todella isoon kuntoon. Myöskin nämä junnut, jotka tässä oli, eli nyt Victor Ortiz ja Ronda Rousey, niistä huomaa, että ne on oikeita kamppailulajin edustajia, eikä heiltä puuttuu tämä näyttelykokemus ihan täysin, ja se kyllä näkyy. On semmoista tosi tönkköä tekstiä. Mutta jos mä oikein ymmärsin, niin Stallone oli itse ollut kans myöhemmin sitä mieltä, että hänen olisi pitänyt vaan ihan rohkeasti tehdä paljon väkivaltaisempi tästä ja ihan suoraan jättää kaikki kiroilut sun muut siihen. Mutta elokuva oli kyllä, se oli, Expendables 3 on huonoin Expendable-elokuva, vaikka toi casting on aivan uskomaton. Niin. Vaikka tässä on sujuvia toimintakohtauksia, mutta kuten mä oon aikaisemmin maininnut, niin mä en oikein pidä siitä, että jos toimintakohtaukset vedetään vähän liian överiksi. Ja tässä vähän niin kuin kävi niin. Joten mä haluaisin ne tähdet nyt antaa. Ja tähtiä tulee tällä elokuvalle 2 kappaletta. Harkitsin jossain vaiheessa 2.5 ja 3 tähdessä jossain kohtaa käytiin. Koska omasta mielestäni Wesley Snipes oli tässä oikeasti aika hyvä. Stallone, tiistai. Ja siirrytään eteenpäin. 2014 valmistui elokuva nimeltä Reach Me, jonka ohjas mies nimeltä John Hersfeld. Kyseinen mies hän ohjasi semmoisen toimintatrillerin nimeltä 15 minuuttia, 15 minutes, jota tähditti Robert De Niro. Käydään juonen kimppuun. Reach Me on kirja, joka muuttaa ihmisten elämiä. Se on vähän silleen, että ihmiset, jotka sitä on lukeneet, niin se muuttaa heidän elämän suunnan. He tajuaa mennä itsensä ja alkaa tekemään hyviä asioita. Mutta kukaan ei tiedä, kuka tämän kirjan on kirjoittanut. Joten sitten tämä Sylvester Stallonen esittämä Gerald, joka on taidemaalari, hän sitten palkkaa oman agentinsa etsimään tämän kirjailijan. Joten mun puolesta juoni oli vähän niin kuin siinä. Joten puhutaan itse elokuvasta. Elokuva, älkää nyt käsittäkö väärin, että tämä olisi niin kuin tässä se juoni. Ei, tässä elokuvassa tapahtuu ihan vitusti yhtä aikaa. Mä laskeskelisin, että tämä olisi vähän semmoinen eräänlainen episodielokuva. Eli tässä on niin monta hahmoa,
mitä aletaan seuraamaan. Niissä esimerkiksi tässä seurataan semmoista Wolfi-nimistä hahmoa, jota esittää Thomas Jane. Hän on semmoinen helvetin väkivaltainen poliisi, joka onnistuu tyyli joka tehtävässä aina tappamaan jonkun. Ja aina sen tappureissun jälkeen hän käy sitten Danny Aiellon esittämä Father Paulin juttu sillä aina kertomassa, että hän taas tappoi jonkun, ja sitten tämä Father Paul on vähän niin kuin sitä mieltä, että lopeta täällä ramppaamisen, koska mä alan olemaan kohta sun rikoskumppani. Esimerkiksi vaikka. Siis tässä on niin monta hahmoa, jossa niin kuin seurataan, ja jossain kohtaa sitten nämä tarinat vähän niin kuin yhdistyvät. Mä pidän episodielokuvista, jos ette, no hyvänä esimerkkinä sanoa vaikka niin kuin muita episodielokuvia. Esimerkiksi Magnolia oli sellainen elokuva, myöskin Boogie Nights oli sellainen elokuva, ja ehkä se kaikista paras episodielokuva omasta mielestäni Shortcuts, joka oli Robert Altmanin ohjaama todellinen mestariteos, kannattaa katsoa, niin vähän samaa henkeä tämä elokuva on. Tässä on niin mielenkiintoisia hahmoja ja omasta mielestäni tämä on niinku draamakomedia enemmänkin, ja mun mielestä tämä yhdistää hienosti draamaa ja komediaa keskenään. Mun mielestä Thomas Janein hahmo, tämä Wolfi-hahmo on oikeasti vitu hauska. Se on ihan kunnon lännen meiningillä tehty semmoinen kunnon gringoukko, joka niinku ei välitä vittuakaan, mitä sen ympärillä tapahtuu. Vasta siinä vaiheessa, kun on vahinko saatu aikaiseksi, niin sitten alkaa kiinnostamaan. Elokuvan pohjimmainen sanoma on kuitenkin sitten siinä, että vähän niin kuin hukassa olevia sieluja sitten yhdistetään. Ja loppusanoma on sitten kuitenkin, että rakkaus voittaa kaiken. Ja omasta mielestäni sanoma aika selvästi tuodaan tässä esiin, eikä se ole liian alleviivaavaa, ja tykkäsin tosi paljon. Sylvester Stallone näyttelee hyvin. Hän näyttelee sitä taidemaalaria. Hän on vähän myöskin sellainen narsistinen ja ei oikein... Sanotaan näin, että hän on niin kuin tämän leffan ehkä kusipäisin hahmo. Ja hän näyttelee sitä hyvin. Hän aika kylmästi hoitaa asioita tässä. Mikään iso rooli hänelle ei ole. Leffa kestää sen vajaa 1,5 tuntia, niin... Jos sä alat yhdistämään semmoista 6-7 tarinaa, niin varmaan ymmärrätte, että näyttelijöille ei jää ihan hirveästi ruutuaikaa. Kyseisen leffan budjettihan oli 5 miljoonaa, ja se taisi olla tyyliin yhden ainoan viikonlopun tuolla Rapakon takana ensi-illassa, ja teki ainoastaan $26,000 takaisin, joten kyseessä oli erittäin paha floppi. Mutta ei se aina kerro siitä, että onko elokuva hyvä vai paska. Omasta mielestäni tämä oli pätevä elokuva ja hyviä kohtauksia, hauskoja kohtauksia täynnä, joten annetaan ne tähdet sitten. Tähtiä tulee 3 kappaletta. Suosittelen sellaisten draamakomedioiden ystäville, hyvän tuulisten elokuvien ystäville. Sä katsot tämän elokuvan, et sä voi olla huonolla päällä enää. Tuossa tapahtuu niin paljon hyviä asioita, että väkisinkin alkaa tästä elokuvasta tykkää. Stallone, tiistai. Vuonna 2015 valmistui elokuvan nimeltä Creed. Kyseisen leffan hän ohjasi Ryan Coogler, joka on ohjannut muun muassa semmoisen elokuvan kuin Fruitvale Station, mutta isommin hän sitten pankin räjäytti elokuvalta nimeltä Black Panther. Sillä se teki hänestä semmoisen supertähtileveliohjaajan. Joten ei siinä. Käydään juoni sitten pikaisesti läpi. Adonis Johnson on levoton nuori mies. Hänen isä on semmoinen mies kuin Apollo Creed. Ja se on syntynyt vähän niin kuin avioliiton ulkopuolella. Apollo Creedin, hänhän on siis tietenkin kuollut, kun hän kuoli Rockin elosessa, niin toi Apollo Creedin vaimo ottaa sitten tämän Adoniksen suojelukseen, ja pian käykin ilmi, että tämä Adonis, kun hän saa tietää, että Apollo Creed on hänen faija, veri alkaa vetämään mukanaan sitten, että hän haluaa myös ryhtyä ammattiin nyrkkeilijäksi.
ja päättää sitten muuttaa Los Angelesista pois Philadelphiaan ja etsii sitten Rocky Balboan käsinsä ja alkaa sitten kosiskelee häntä vähän niin kuin, että Rocky alkaisi valmentamaan häntä. Siitä pikkuneuvottelujen jälkeen sitten tuleekin käymään niin, että Rocky alkaa häntä valmentamaan ja ensimmäisen ottelun voitettuaan Adonis, kun voittaa sen ensimmäisen ottelun tyrmäyksellä, myöskin media saa sitten selville sen, että Adonis Johnsonin nimi ei ole Johnson oikeastaan, vaan Adonis Creed. Ja sen jälkeen onkin semmoinen tilanne, että keskisarjan maailmanmestari Brady Ricky Conlan, hän on vähän sellainen semmoinen vähän mulkero äijä, että hän esimerkiksi lehdistötilaisuuksissa tykkää käydä vastustajien kimppuun. Ja niin tässäkin uuden ottelun alla hän käy sitten vastustajan kimppuun ja onnistuu hänen leukaluunsa murtamaan. Joten hän tarvii uuden vastustajan. Ja kaikki kun puhuu mediassa siitä, että Apollo Creedillä löytyy poika, he tarttuu sitten siihen ja tarjoaa sitten Adonis Creedille mestaruusottelua. Aletaan sitten valmistautua siihen mestaruusotteluun ja kesken sen treenikauden aikaa sitten Rockylla löydetään syöpä. Rocky on vähän niin kuin masiksissa, koska Adrian on kuollut ja Paul on kuollut ja hän on nähnyt mitä Adrianille kävi niiden syöpähoitojen kanssa, niin hän päättää kieltäytyä niistä syöpähoitoista. No, samalla sitten Adonis on sitä mieltä, että hänkään ei sitten reenaa itsensä sinne. Hän ei reenaile itsensä sinne mestaruusotteluun, jos ei Rocky ala hoitaa sitä syöpäänsä. Joten ne tekee sitten kaupat siitä, että Rocky alkaa. Rocky menee syöpähoitoihin ja Adonis alkaa ihan tosissaan reenaamaan. Ja siinä sitten onkin, enää on vaan se viimeinen ottelu jäljellä. Ja puhutaan sitten itse elokuvasta. Elokuvahan sai myös Oscar-ehdokkuuksia muun muassa parhaasta kuvauksesta ja miessivuosasta. Oscar-ehdokkuudet räpsähti. Ja ihan ehdottomasti on sitä mieltä, että Sylvester Stallonelle olisi nyt viimeistään pitänyt se Oscar myöntää, se henkilökohtainen sellainen. Hän näyttelee meinaa Rockya tässä todella todella hienosti. Että sitä ikääntynyttä vanhaa Rockya, joka omasta mielestäni tämä Creed on todella hyvä jatko-osa tälle Rocky kutoselle ja jatkaa sitten niin kuin tätä omaa linjaa. Ja tätä omaa linjaa ja tätä Rocky-tarinaa, ja mun mielestä tämä tarina on tosi uskottavasti tehty. Mutta ehdottomasti tämän leffan suurin pääosa on nämä kuvaukset. Siis nämä kuvaukset, joita on aivan uskomatonta. Tässä kameraa tuntuu, että tämä kamera ei mene tämän leffan aikana ihan hirveän montaa kertaa pois päältä. Se tuntuu, että tämä kamera vaan menee, ja tässä on todella pitkiä kohtauksia, missä kamera vaan seuraa. Yhdestä esimerkiksi se Adonis Creedin se ensimmäinen ottelu, missä hän ottelee, niin se on kuvattu silleen, että se näyttää oikeasti siltä, että se kamera ei mene koko sen ottelun aikana ollenkaan pois päältä. Mennään kulmiin, aletaan kuunnella neuvoja, tulee vekkiä kasvoihin sun muuta ja näyttää siltä, että kamera ei ole missään vaiheessa pois päältä. Todella hienosti kuvattu. Ja en yhtään ihmettele, että Ryan Coogleria pidetään tällä hetkellä sellaisena niin kuin, ehkä Hollywoodin sellaisena isoimpana ohjaajana. Tai siis semmoisena kovimpana ohjaajana. Leffahan on täynnä siis näitä nyrkkelumaailman edustajia. Löytyy Bruce Bufferia, eli tämä Let's get ready to rumble äijää löytyy tästä ja sitten toi sitä Brady Ricky Conlania esittää semmoinen mies kuin Tony Bellew. Hän on ihan oikea nyrkkeilijä, hän on cruiserweight. Mä en tiedä mitä se on suomeksi, mutta se on kuitenkin, onko se nyt alempi raskas sarja sitten. Niin hän on sen painoluokan ihan kiistaton kunkku ollut aikanaan. Hän menetti sen tittelinsä sellaiselle miehelle kuin Alexander Usyk ja siihen hänen ura sitten myöskin päättyi. Sitten tekninen puoli, kun mä oon ne ihmiset, jotka tätä Apassilan asiaa katsonut, niin mä aika paljon kiinnitän huomio
siihen, että miten on esimerkiksi nyrkkelukohtaukset teknisesti toteutettu, niin tässä on sitten ihan niin kuin, vittu, ne on niin kuin todella pätevästi kuvattu ensinnäkin, ja sitten näkee myöskin tästä, niin siis tätä Apollo Creedin poika, eli Adonis Creedia esittää Michael B. Jordan. Hän on tämän Ryan Cooglerin näitä vakionäyttelijöitä. Ja hän näyttelee siis tosi hyvin, ja jos mä oikein ymmärsin, hän oli, kun hän sai kuulla, että tämä Creed-projekti alkaa, ja hän alkoi todella paljon ennen sitä jo nyrkkeilyä reenaamaan, ja vittu mihin kuntoon hän on itsensä laittanut, ja hän ihan oikeasti, kun hän liikkuu siellä kehässä ja tekee niitä kehässä niitä asioita, hän näyttää ihan oikealta nyrkkeilijältä. Ja tämä on kuvattu niin intensiivisesti, että tämä ei ole mitenkään semmoista nopeaa leikkausta, vaan tullaan tiedätkö, vaikka todella kaukaa sen kameran kanssa sinne kehän keskelle, ja sitten se kameramies alkaa pyöriin niin kuin sen keskellä sitä ottelua. Kuten mä sanoin, kuvaukset on ihan omaa luokkaansa. Ei tule äkkisiltään mieleen, että ehkä Revenant ja Nicholas Winding Refnin ohjaama Drive pääsee lähelle näitä kuvauksia. Todella, todella pätevä kuvaus. Ja mun mielestä kuvaus olisi ihan ehdottomasti pitänyt mennä. Oscari olisi pitänyt mennä tälle Creedille. Kuten sanoin, kyseessä on oikeasti todella pätevä elokuva ja jatkaa hienosti tätä Rocky-tarinaa. Ja mulla ei ole oikeastaan mitään pahaa sanottavaa. Ainoa semmoinen isompi miinus, mikä tästä jäi vähän niin kuin puuttumaan, oli semmoinen ultimaattinen training montake. Se jäi vähän niin kuin puuttuun. Tässä koko ajan vähän niin kuin reenailtiin ja samalla vähän draamaa luotiin, niin se jäi vähän sen draaman alle, sen niiden reenijutut. Joten se olisi tarvinnut tämä elokuva ihan ehdottomasti semmoisen 1-10-minuuttillisen pätkän, missä näytetään ihan tosissaan, miten tämä jatka reenaa. Ja olisi Bill Contin musiikit samalla vähän pauhannut menemään siinä. Valitettavasti se puuttui, joten se on vähän semmoinen pieni miinus, joten kyllä se näkyy sitten näissä arvosanoissa myöskin. Tähtiä mä haluan antaa nyt sitten, joten tähtiä tulee 4 kappaletta. Jos tässä olisi ollut tämä training montake, niin tämä olisi ollut helposti 4,5 tähden elokuva, mutta nyt saa 4 tähteä riittää ja todella pätevä elokuva kyseessä, joten katsokaa hyvät ihmiset se. Ja tämä jakso oli vähän niin kuin tässä. Tämä oli tosiaan toisiksi viimeinen jakso ja ensi viikolla tulee sitten se ihka viimeinen jakso, joka huipentuu sitten lauantain live-lähetykseen, minkä minä tuun hostaamaan. Ja Ville tulee meille vieraaksi. 1000 kiitokset ihan oikeasti teille ja käykää ottamassa YouTubesta kanava haltuun ja myöskin Facebookissa kanava haltuun ja muistakaa laittaa YouTubessa myöskin palautetta. Palautetta ja kysymyksiä, jos on jotain kysyttävää. Ei mitään, me nähdään ensi viikolla ja kiitos, ootte rakkaita. Morjes!